Hei. Minun nimi on Matti Heikkinen ja kerron sinulle kokeilemisen arvoisia ideoita jatkuva oppimisen kehittäminen sosiaalialalla hankkeesta. Tässä puheenvuorossa tulen käymään läpi muutamia hankkeessa kehitettyjä asioita ja ennen kaikkea haluan jakaa erilaisia ideoita, joita meillä hanketiimissä on tullut esille. Kerron muun muassa työpajoista, ja sitten muutama sananen opintojaksoista ja niihin liittyvistä sisällöistä, joita olemme tehneet tässä viime syksyä tämän kevään aikana. Aloitan jatkuva oppimisen hiekkalaatikolla. Mulla on monesti miettinyt, että mikä olisi sopiva aika oppia joku uusi asia tai uusi idea. Vaatiiko se kirjan lukemisen vai riittääkö esimerkiksi kahvitauko? Voisiko tällaista mikrooppimista tehdä myös esimerkiksi omalla koneella tai kännykällä yhdessä tai yksin muiden kanssa? Teimme hankkeen aikana tällaisen kokeilun, eli perustimme Kajani ammattikorkeakoulun oppimisympäristöön jatkuva oppimisen hiekkalaatikko nimisen verkkokurssin, johon on mahdollista kenen tahansa tulla opiskelemaan tai tutustumaan. Se on kaikille avoin verkko-oppimiskurssi. Se ei sisällä opiskelijahallintoa, joten kenen tahansa on mahdollista tulla vierailijatunnuksille ja tutustua kurssilta löytyvään materiaaliin. Toisaalta se mahdollistaa myös meille opettajille ja hankehenkilöstölle sen, että voimme testata keskeeräistä materiaalia huomattavasti helpommin kuin mitä se ehkä varsinaisella verkkokurssilla olisi mahdollista materiaalia on myös mahdollista jakaa ja kokeilla eri tavoin. No mitä se verkkokurssin sisältö sitten voisi olla? Me on yritetty miettiä, miten voisi oppia hauskalla tavalla, miten voisi oppia ehkä eri tavoin, minkälaisia virikkeitä oppimissisällöissä voisi olla. Nykyaikana erityisesti H5P-teknologia mahdollistaa monenlaisia pelillisiä tehtäviä, lyhyitä virikkeitä, ra sanojen raahausta ja kaikkea sellaista kivaa, joka tuo siihen pelkkään tekstiin tai kuvaan sisältöä ja tarjoaa oppijalle mahdollisuuden pysähtyä tai toisaalta testata esimerkiksi oppimaansa. Vaihtelu myös virkistää, jolloin olemassa olevaa oppimissisältöä on helppo elävöittää näiden virikkeiden avulla. Tästä vähän laajempi esimerkki on lainsäädäntöön liittyvä oppimistehtävä. Mietimme porukalla sitä, että voisiko lainsäädäntöä oppia jotenkin tarinan, peliin tai näiden yhdistelmän avulla. Minkälainen pakopeli voisi olla esimerkiksi sosiaalialan lainsäädäntöön liittyen. Kehittelimme tämmöisen selviydys sosiaalialan lainsäädännöstä oppimispelin, jota voi pelata yksin tai ryhmässä muiden ihmisten kanssa. Kokeilimme tätä yhdessä työpajassa, jossa osallistujina oli useita sosiaalialan ammattilaisia eri, eri työtehtävistä. ja Peli toimii aika hyvin keskusteluavaamiseen, mutta samalla myös keskeisten sosiaalialan lainsäädännön tehtävien ja sisältöjen oppimiseen. Toisessa työpajassa kokeilimme tulevaisuuden muistelumenetelmää. Ja tämä työpaja toteutettiin meillä niin, että kaikki osallistujat olivat virtuaalisesti paikalla. Kävimme läpi varhaiskasvatuksen muutoksia muistelemalla tulevaisuutta. Tulevaisuuden muistelutyömenetelmä sisältää erilaisia näkökulmia. Eli aluksi lähdetään tukevasti tulevaisuudesta käsiliikkeelle pohditaan, miltä ilmiö tai asia tai tilanne näyttää. Tässä tapauksessa pohdimme varhaiskasvatusta. Sen jälkeen käsittelimme aiheeseen liittyviä huolia. Jos kaikki on mennyt pieleen, miltä varhaiskasvatuksessa juuri silloin näyttää. Ja toisaalta lähdimme pohtimaan käytännön konkreettisia toimenpiteitä. Miten tuollainen ihannetila saavutetaan? Ja kun oli ensin muisteltu ihannetilannetta, sitten käyty läpi huolia ja kolmannessa vaiheessa toimenpiteitä, palasimme lopuksi tähän hetkeen. Eli mitä itse kukin voi tehdä, jotta saavutamme tuon ihannetilanteen. Yhdessä meidän työpajoista, jonka teemana oli tutkiva ja kehittävä työote, kävimme läpi verkkotyökalun tai verkkopalvelun avulla eri sosiaalialan työntekijöiden verkostoja. Teimme yhdessä tällaisen mielekartan, jossa kävimme läpi mihin verkostoihin itse kukin osallistuista kuuluu ja tämä yksinkertainen verkostokartta teki hyvin näkyväksi erilaiset sosiaalialan verkostot, joihin tuohon työpajaan osallistuneet ihmiset kuuluvat. Samalla saimme vinkkejä siitä, että mihin ehkä kannattaa liittyä tai mistä voisi saada jostakin aiheesta lisää Olemme hyödyntäneet työpajoissa myös ennakkomateriaaleja, eli olemme osallistujille lähettäneet esimerkiksi pienen työkirjasen. Tässä kuvalla näkyy vaikkapa aivorien liittyvä työkirjainen ja vuorovaikutukseen liittyvä työkirjainen. Ja toisaalta meillä on toinen ennakkomateriaali tehty vuorovaikutuksen lisäksi varhaiskasvatukseen liittyen. Ja näillä ennakkomateriaaleilla onnistuimme virittämään osallistujat aiheeseen helpommin kuin mitä, että jos he olisivat tulleet virtuaalisen työpajaan ilman materiaalia. Tämä on hyvä vinkki myös opetukseen. Eli osa ihmisistä hyötyy suunnattomasti siitä, että luentomateriaali on heille jaettu esimerkiksi etukäteen. Jos kiinnostuit JOKSA-hankkeesta Löydät siitä lisää tietoa Ajani ammattikorkeakoulun internet -sivuilta, tai voit ottaa yhteyttä esimerkiksi sähköpostin avulla. Kiitos mielenkiinnosta.